Terve! Olisi tarkoitus nukkua ekaa kertaa elämässä teltassa ja tähän varmaan takapihalla se pitäisi pystyttää. Saa nähdä mitä miehen käy. Saaks yöllä nukuttua ollenkaan. Ja luvattu vissiin vähän vesisadetta ja osti just uuden teltan, niin kokeilla nyt samalla sit kestääkö se vettäkin. Et jos kesällä meinaa tehdä jotain muitakin reissuja. Telttana toimii joku Arctic-termi. Sehän meni yllättävän kivuttomasti. Kai se ehkä on oikein. En tiedä. Saa nähdä. Tilaa tuntuisi olevan ihan kivasti. Tuolla on joku taskukin nähtävästi. Tosissaan telttaa eka kertaa pystyssä. Ja tästä lähtee sit vissi. Päälle tulee toinen. Ei muuta kuin homma jatkuu. Kohta pitäisi rupea sataa vettäkin. Toivottavasti saadaan teltta pystyyn ennen sitä. No niin. Siinä nyt toisi. Yllättävän helppo ja nopea koko. Tuolla on jotain ilma-aukkoja ja jotain, mä tiedän, pitäisikö nää vielä sitoo johonkin vai onko se vaan nää? Tää ilmeisesti estää nyt sitä kondenssio tulemasta. Kiiloa ei tule enempää, niin mä saan näitä kiinni. Mun saattaa ehkä olla varastossa jotain vanhoja jostain muksun pikkuteltasta. Joo, nyt kun kerta löytyi, niin lätkästää kiinni. Se pysyy siinä. Sitten seuraava. Sama homma. Pujautetaan tikku läpi ja no ja sitten kiristellään se tänne näin. Nyt on vissiin ihan kaikki kiinni. Tohon voisi tietenkin laittaa kans yhden. No. Siellä on. Sielläkin on ja tuolla on kiinni. Tääkin on kiinni. Semmonen. Tämähän on oikeesti aika kiva. Se olisiko tosta pitänyt sujauttaa jotain läpi, mut kai se kestää. Makuupussia tosissaan vielä on, mut pitää käydä jossain vaiheessa semmonen homma, että mennään tää yö ihan vaan olla X:llä 30 ilmapatjalla ja peitoilla ja tyynyillä.
otetaan varmuudeksi jotain lökäpöksyä lähelle, niin jos tulee kylmä, niin voi laittaa vähän lämmintä päälle. Kahtellaan. Laitetaanpa sitten leiriä kasaan. Joo. Tyynyt ja peitot mukana ja muutamat vesipullot ja katot. Mä ajattelin varmaan katsoa jonkun leffan tässä ja odotella katsoa, että saako sitä nukuttua ollenkaan. Hyvin ropisee, mutta teltta ainakin vielä toistaiseksi ihan kuivaa. Kankaassa näkyy, että on itikoita jonkun verran, mutta mennään näille. Joo, kello on nyt 7:20 ja mä ajattelin, että jos nyt rupeaa katsoa leffaa, niin se voisi olla aika hyvä ajoitus, niin saa sitten ehkä ajois nukuttuukin. No vähän kyllä veikkaan, tänä yönä montaa tuntia nukuta, kun ekaa kertaa teltas. Toivotaan parasta. Tonne oli vissiin tonne Maxiin tullut toi tämä. Oho. Tämä. Katsotaan nyt millainen tää sitten on. Sopiva aivot markkaa leffa tähän. Yrkkäillä sen verran viileä, pakko vetää varmaan pari. Hupparin päällekin Tuo mun ilmanpatja, niin se ei eristä ollenkaan maasta nousee. Tuo on ihan kylmä tuo mun patja. Jos sä tästä kellokin on nyt 9:50. Sitten vaikka kohta rupeis saamaan unta, kun aamulla aikana herätys pitäisi olla 6 ylhäällä. Katsotaan mitä tulee. Kello on 10:30. Uni ei meinaa tulla. Sitten mä oon kattellut, että meillä on kaveri tuolla. Se onkin pitänyt nyt joku tunnin edes takas tossa. Joku koppakuoriainen. Ei mitään muuta kuin jatketaan yrityksiä. Hyvää yötä. Yö meni ihan hyvin. Mitä nyt toi helkkari sade piti välillä vähän mekkalaa tossa, vähän havahtui siihen, mutta ja lentokoneet lenteli paljon yli. Kellon mukaan mä oon katsonut 23:17 ja kello on nyt 6 aamulla. Pitää nousta keittelee kahvia ja herättelee muksua. Semmonen yö. Kyllä tätä voi kokeilla uudestaankin. Kai sitä vielä tottuu noihin ympärillä oleviin ääniinkin, kun useammin nukkuu. Ei muuta kuin kahvinkeitto. No niin, nyt on muutama päivä mennyt telttayöstä ja teltta on vieläkin kasassa. Ihan vaan sen takia, koska täällä on satanut nyt pari päivää vettä ihan koko aika. Ja mä veikkaan, että vaimo oikein dikkaa sunaa, jos mä vein sitä teltaa kuivumaan tonne pesuhuoneeseen, niin odotellaan nyt sitä aurinkoista päivää, että teltta kuivuisi tossa. Ei mitään, kiitos kun katselit videoa ja katsotaan mitä keksitään seuraavalla kerralla.